Kirjastokissan koronakoettelemus. Olipa kerran pieni kirjastokissa. Se asusteli sillanpielessä olevassa kirjastossa, ja siellä se tyytyväisenä leikki kirjojen kanssa ja härnäsi kirjaston työntekijöitä sekä kirjaston mukavia asiakkaita. Eräänä päivänä kirjastokisu huomasi, että kirjaston ovet eivät enää auenneetkaan. Asiakkaita ei enää pyrähdellyt iloisena sisälle tervehtimään, lainailemaan ja lukemaan lehtiä. Kirjastokisu oli surullinen ja tunsi itsensä hieman yksinäiseksikin. Onneksi sentään kirjaston henkilökuntaa vielä pyöri monissa askareissaan kirjastolla. Kirjastokisu mietti syytä siihen, miksi kirjasto ei enää auennut. Sen aiheutti jokin nimeltään korona. Mitähän se korona oikein oli? Ei se ainakaan syötävää ollut, sillä kaikki olivat jotenkin huolestuneita tämän koronan suhteen, eikä ruoan suhteen voinut olla huolestunut, ellei sitten siitä syystä, että syötävää ei ollut. Hiiriä kyllä riittää, kirjastokisu mietti. Ehkä tämä korona onkin joku henkilö. Olisiko korona jonkin sortin rosvo tai ilkimys? Se voisi selittää ihmisten huolehtimisen. Tosin WC-paperin hamstraamista se ei kyllä selittänyt. Korona, mikä sitten olikaan? Taisi olla jotain aika inhottavaa. Kirjastokisu kuuli puhuttavan kotona pysymisestä ja karanteenista. Kirjastokisun koti oli kirjasto. Olikohan nyt sitten karanteenissa? Tuskin. Sillä mihin täältä edes haluaisi lähteä, vaikka kyllä niitä mukavia asiakkaita kaipasi ja työporukkaan kuulumattomia ihmisiä näki vain ikkunasta tiiraillen. Kirjastokisu seuraili päivästä toiseen, kuinka kirjaston väki ahkeroi töissään. Kokoelmaa oli hoidettava käymällä aineistoa läpi. Oli tarkistettava kirjojen, kaikenlaisten kummallisten koteloissa olevien kiekkojen ja sen sellaisten kuntoa ja ajantasaisuutta. Koiran korville syötyjä ja vanhentuneita kirjoja oli poistettava. Joillekin piti tilata korvaavia kappaleita ja joitain kirjoja oli korjattavakin. Koronasta huolimatta posti kulki ja viikoittain kirjastoon tuli monta laatikkoa täynnä kirjoja ja niitä erilaisia kiekkoja monenlaisissa koteloissaan. Toimitukset piti ensin tarkastaa ja laittaa kirjaston yläkerrassa hyllyyn. Sieltä kirjaston väki sitten haki kirja- ja kiekkopinoja työpöydilleen, käänteli niitä käsissään, selaili kirjoja ja naputteli tietokoneitaan. Kirjoihin ja koteloihin liimailtiin tarroja ja niitä piippailtiin sillä kummallisella tassulla, jossa on niin mielenkiintoinen punainen valonsäde. Sitten kirjat vielä muovitettiin. Ja kerättiin laatikoihin kasoiksi ja pinoiksi odottamaan sitä hetkeä, kun kirjaston saisi taas avata. Paljon kaikkea työtä riitti, vaikka asiakkaita ei ollutkaan. Sitten yhtenä päivänä kirjastolle tulikin asiakas. Onko kirjasto nyt auki? Mietti kirjastokisu intoa piukassa. Seuratessaan tilannetta kirjastokisu huomasi, että kirjastoon päästettiin vain yksi asiakas tunnissa, eikä tuo asiakas päässyt lähellekään kirjoja. Mitä tämä nyt tarkoitti? Kirjastokisu kuuli myöhemmin, että kirjastoon päästettiin vain sellaisia asiakkaita, joiden oli pakko päästä hoitamaan tärkeitä asioita tietokoneella. Ei se kuulostanut kirjastokisun mielestä ollenkaan kivalta. Missä oli asiakkaille kirjat sekä niiden mukaansa tempaavat tarinat? Kirjastokisulle selvitettiin, että jotkin nimeltään hallitus ja avi olivat päättäneet, että kirjastoista ei nyt koronan vuoksi saa lainata mitään, eikä vanhoja lainoja saa edes palauttaa. Kylläpä se korona on ilkeä ja innoittava, kirjastokisu sähisi mielessään. Kirjastolla oli kuitenkin mukavaa työkavereiden kanssa. Touhua riitti. Ja eräänä päivänä kirjastokisu pääsi mukavan lasten kirjastonhoitajan kanssa puuhailemaan jotain erikoista. Kirjastokisu kuunteli, kun lasten kirjastonhoitaja luki mielenkiintoista kirjaa, jossa ihmistyttö sai salaisia lappuja tuntemattomalta henkilöltä. Se oli jännää.
Välillä kirjastokisu tosin ihmetteli, että minkä takia piti pysyä hiljaa eikä saanut juoksennella ympäriinsä. Ja minkä takia lempeä, pitkän huiskea, pystytukkainen kirjastosetä tuijotti meitä pienen mustan esineen takaa, jolla oli 3 jalkaa. Välillä kirjastokisu tuijotti tuimasti takaisin. Hauskaakin oli, ja kirjastokisua leikitettiin. Korona-aika oli outoa. Nyt oli kevät ja kesä oli tulossa, eikä tietoa normaaliin elämään paluusta vielä ollut. Pieni kirjastokisu sopeutui muiden mukana olosuhteisiin, mutta jäi haikeana odottamaan päivää, jolloin kirjasto taas aukeaisi.